ongelma on se, että kun mä en ole varma kestääks nuo jäät enää tähän vuoreen. Ne on muuten vaarallisia kevätjäät, ne on aika hauraa. Se on Peijonan tosi kyllä, ja se on just, että mitä mä tekisin nyt, kun mä haluaisin tsekkaa, että tuleeko sieltä ahventa ja... Onko sä käynyt pilkillä koskaan? Kuule, itse asiassa en. No miten sä osaisit mennä, jos et sä oot kertaakaan koskaan se käynyt? No mut siinähän se kuule just ongelma vyöhyke pyöriikin. No. Jos sä olisit lähtenyt mulle oppaaksi vaikka syötiksi. No en minä ole pilkillä käynyt koskaan. Et koskaan? En, mä tiedän miten se tapahtuu. No mut kuule. Niin on semmoset pikkuvaat, millä ne puiskii sinne avantoreikään. No mut mä oon lukenut siitä pilkkimisestä, että se on ihan hauska harrastus. Mut mä oon kyllä Peijona sentään kuullut. Mulle aika moni tarjoilija sanoi, että eipäs pilkitä siinä. Niin, sinäkin on... oot joskus kyllä syyllistynyt siihen. Joskus, mutta elikkä se on siis vähän... olehan mä käynyt pilkillä, jos totta puhutaan. Se on vähän eri asia, mutta sinä pitäisi olla kärpäsen toukkia ja mitä kaikkea. Surviäisen toukkia. No jotain toukkia. Nää on kuullut semmosiakin Peijonan mainiota tekstejä sitä moisesta asiasta. Mistä me niitä toukkia nyt sitten tähän hätään saa? No siinäpä se onkin, että pitäisikö tuo jättää pari viikkoa käymättä pesulla, niin olisi toukkaa ympärillä siihen malle, että... Rupes kuule lohet pomppimaan jäitten läpi suoraan tänne baaritiskille. Sitten me pyöräytettäisiin lohikeitto naamariinsa. Onks kalan ystävä muuten? Kyllä, mä olen kalan ystävä, mutta vielä enemmän on meidän Eeva ystävä, kyllä. No se. Että tota... No mitä jos me lähdetään pilkille, jos me saattais kaloja, niin kuvin meistä osaisi tehdä ne? No kyllä se nyt varmaan, jos meidän Eve vaikka... Onks sä ite laittanut koskaan kalaa? En oo laittanut kalaa, mutta että sardini purkkeja olen syönyt. Purkkeja? Purkkeja, joo. Mä en saa syödä kalaa. Onko se allerginen? Joo, mun on kala-allergia. Ja äyriäisallergia. No niin mitä sä, jos sä syöt kalaa, sit turpoot? No joo, mulla tota niin, rupee eväät kasvaan selkään ja sitten mä rupeen haukkumaan niinku ahven kuivalla maalla ja sitten on mun lima niinku matikka ja silmät kun säreillä. Tämmönen allergia, tiedät sä joskus kuule tuppaa päällensä. No eikä me sitten pilikille lähetä. No ei me sit unohdetaan, kun sä annat toinen keipu. Mitäs tässä turhia enää jänistelemään? Laita jänisjahti. Jänisjahti. No millä me niitä jäniksiä jahat? No ei millään, unohdetaan sekin. Kyllä tässä ei keksi nyt sitten taas mitään harrastusmaailmaa itse. No eikö sulla töitä ollenkaan? No kuule töitä. Niin. Kyllähän niitä töitä sentään ois, mutta kun ei... Ei niitä jaksa aina, täytyy vähän ottaa loman kannalta. Milloin sä oot viimeksi käynyt työmaalla? Mä nyt en, Peijona, muistakaan edes, millä mä olisin piipahtanut siellä. Mä oon viettänyt tässä vähän vapaa päiviä, mutta anna siitä yksi G. Tos, missä Eeva? Kotona. Jaa. Täyttää ristisanaa tehtävissä ja just miettimään, siinä oli silmälasipäinen mies piirretty ja sillä oli semmonen ajokoiran parta ja siinä luki, että mikäs sinä se laula jotain biisiä, jotakin hopeinen kuuluu. Ja sitten oli tupakka sormien välissä ja siinä oli 4 kirjainta. Sitä se jäi miettimään siinä. Se on varmaan Topi. Kuka? Topi. Kärki. Ai nyt mä lähden kertoo sen. Joo, se on Topi Kärki. Palataan. No pidetään vaikka niin, palataan. Monsieur. Okei. Kauniit ja tyhmän rohkeat ja muhkeat osaa 5 013 001. Alkaa nyt. Torme! Torme! Noko? Nyt on piru irti? Mitäs täällä huutelet, kun tuli irti? Rooke soitti! Anna Rooken soittaa, niin hän tuo ketalle soittaa. No kuuntele, kun minä sanon loppu. Se väittää, että se on meille molemmille raskaana. Nyt se myrkyn lyppäs. Koska oot viimeksi käynyt Rookin kanssa ja ollut sillain? Ettei ois 1,5 viikkoa, kun minä olin tolokun mies ja hurraat. Oliko torstai? Oli. Niin oli mullakin. Ja minä vartavasti kysyin, kun minä olin sen päällä, että syökö sinä niitä biopiteekkiskalakkipitiikkispillereitä? Kiikkiäkö? Ja Brokke sanoi, niin, että hän syö niitä biopiteekkiskalakkipitiikkispillereitä. Niin se sanoi Rontti mullekin. Ja nyt tuo ottaa vauva. Voi ketulla pää. Torne! Minä söin itekin sinä päivänä biopiteekkiskalakkikiikki. Tapahtuko mit? Lautasellisen söin ja saman tien lähin kyllään. Torne! Nyt pumpataan polkupyörän kanssa ilmaa ja lähdetään 3 viikoksi isyysloman. Pari. Pari? Let's go, sanoo Luseet. Minä maksan. Metin. Onneksi olokoon, ostatko sikarit? Ostan. Yes. Minä haluan isyyspakkauksen, missä on viski. Niin minäkin. Lähettiin? Heti.
Haloo, Suomen patenttitoimisto. Tolla. Peloton posi. No niin. Armoton mies. Sulle taas täältä käsin olis tuuppaamassa jotain keksittävyyksi. No niin. Ensimmäinen keksintö saanen esitellä ilman ennakkoluuloa sieltä käsin tänne päähän purkamatta. Joukosta muruseni. Ensimmäinen keksintö on se, että vitosen kolikot on talvella mukavia. Arvaa, minä mä perustelisin. No. Koko talve, jos kerrät niitä, niin sulla on kevytmielinen kesä, kenen kanssa lienee. Niinpä. Tuo oli vähän runollisuutta mukaan. Haitaan, eikö tuo mitään? Ei haittaa. Mulla on kotifraitteri toinen keksintö. Anteeksi, mikä? Kotifraitteri. No, mitä? Aina kun se on kotona, niin kuuluu tämän fright eteisestä. Eikä tuu sähskyjä kesällä. Kylään käymään. Jaha. Sääskien ininä laite. Jaha. Se jos sattuu semmonen kesä, että ei oo sääskiä, niin se kone inisee. Ja pistele, jos meet liian liki sitä nukkumaan. Yllyitse paljaan. Niin. Karjalan puuroa. Mitäs se on? Pannaan piirakoita sörsseliksi ja veetään ne oikein tumput suorana huiviin. Tulee semmonen Karjalan mummo pyöriä olo. Häh? Mitä tuumaa? Hyllyä pukkaa. Pyllyä hukkaa toisinpäin. Ei sitä saa hukata. Sillä voi olla tulevaisuuden merkitys. No anna tulla tollanen muukki, mitä vielä on. Kylkiluitten paljasti. Se on semmonen, että jos on naksahtanut jossakin vaikka juhannuksena kylkiluut murskiksi, niin se paljastaa ne. Miten? Siinä on semmonen terä, jolla vehtää tuosta kyleestä, ne paljastuu. Sä voit itse sitten impulaa ampua ne loput mäsiksi. Jos ne on vähänkään semmonen pervertikko. Mulla on pervertikkoja, siinä on oikein semmonen taulu, mihin heitetään pervertikkoja. Minkä sellainen taulu se on? Se on semmonen, että kun heität, niin aina läsähtää ja kuulet, että ahku oli mukava. Siinä on semmonen raitteri se taulun takana, joka sannoo. Jaha. Sitten pimeässä heitettävä tikkataulu. Joo, miten siinä se toi? Siinä on digitaalinen ääni, joka sanoo, mihin numeroon sä osuit. No, mutta miten... Mutta jos kuulet, että ai, niin se osuu muijasti. Niinpä. Tuommoinenkin olisi. Joo. Mitä vielä? Mitä mä voisin keksiä? Hei, tehdään joskus niin pätes, nää sanot sieltä mulle idea. Minkälaisia patentteja maailma kaipaa? Niin minä rupian niitä heti pyörittämään sulle suunnatonta vauhtia, leuat loksuen liiterissä, niin kokeilemaan. No ympäristöystävällisyys on nyt... Ympäristöystävällinen. Puoliympyräinen ympäristöystävä. Ovaalimuotoinen ympäristö. Menisikö läpi? Soikea tulevaisuuslaite. Olisiko mistään kotoisin? Jos ei oo, niin tuut. Welcome to the Washington Bar. Ja